Tervetuloa mukaan podcast-sarjamme viimeiseen jaksoon. Käsittelemme palvelumuotoilua. Minä olen Heikki Uusikylä ja johdatan teidät tämänkin aiheen pariin. Monelle sana muotoilu tuo ehkä ensimmäiseksi mieleen tämmöiset konkreettiset esineet, vaikka huonekalut, astiat tai vaatteet, mutta mitä tällainen palvelumuotoilu pitää sisällään? Ja miksi sillä on yhä suurempi merkitys niin palvelu- kuin yksityiselläkin sektorilla? Tähän kysymykseen pyrimme saamaan vastauksen tässä podcastissa. Asiantuntijanamme on jälleen hallintotieteiden maisteri ja yrittäjyyden lehtori Katriina Peuhkuri. Tervetuloa Katriina jälleen mukaan. Kiitos, mukava olla taas täällä. Olet ollut mukana kaikissa sarjan jaksoissa ja olemme todellakin saaneet nauttia sinun asiantuntemuksestasi ihan alusta asti. Mutta käydään sitten tämän palvelumuotoilun kimppuun ja aloitetaan nyt ihan perusteista, niin mitä oikeastaan on palvelumuotoilu? Palvelumuotoilu on palvelun suunnittelua ja kehittämistä muotoilumenetelmin. Ja kaiken kehittämisen ydin on asiakaskeskeinen lähestymistapa. Tässä palvelumuotoilussa pyritään luomaan elämyksellisiä asiakaskokemuksia ja ihan siinä ytimessä on asiakkaan tarpeiden, kokemusten ja tunteiden ymmärtäminen ja näiden huomioiminen siinä palvelun kaikissa eri vaiheissa. Palvelumuotoilu on kaiken kaikkiaan semmoinen kehittämisen työväline. Eli siinä palvelumuotoilussa näiden erilaisten työkalujen avulla lähdetään kehittämään kokonaan uusia asiakaslähtöisiä ideoita ja toimintamalleja ja ihan yhtä lailla se soveltuu myös olemassa olevien palveluiden kehittämiseen. Eli jos yrittäjällä on jo joku tietty palvelu, niin lähdetään sitten kehittämään sitä palvelumuotoilun keinoin. No, mistä tällainen palvelumuotoilu on saanut alkunsa, niin kerrotko hiukan palvelumuotoilun taustasta? Pelkkä tuotekehitys ei oikeastaan enää riittänyt, vaan tuotteiden rinnalle alkoi nousta tämmöinen tarve suunnitella palveluita, kokemuksia ja vuorovaikutuksia. Ja tähän vaikutti ihan tämmöinen yhteiskuntien siirtyminen yhä enemmän sieltä teollisuusyhteiskunnasta sinne palveluyhteiskuntaan. Ja muotoilijoilla alkoi lähteä semmoinen kiinnostus muuttumaan että siihen suuntaan, että kuinka nuo palvelut toimivat ja miltä ne tuntuvat. Yhtenä keskeisenä tekijänä on ollut siellä ihan Aalto-yliopisto, jossa alettiin sitten tutkia ja opettaa tätä palvelumuotoilua ja varhain. Ja se ei ole syntynyt mitenkään yhtäkkiä yhdestä paikasta tai ajankohdasta, vaan lähti kehittymään vähitellen siellä 90-luvun lopulla, 2000-luvun alussa ihan vastauksena tämmöisen palvelusektorin kasvuun ja tarpeeseen lähteä kehittämään asiakaslähtöisempiä palveluita. Palvelumuotoilu on joustava ja monipuolinen lähestymistapa vielä tänäkin päivänä. No miten palvelumuotoilun ajattelussa on mielestäsi tapahtunut muutosta siitä, kun se sai alkuunsa? Onko nykyisin mukana jotain sellaista, mitä ei vielä alussa osattu ajatellakaan? Palvelumuotoilu on muuttunut tietenkin tässä aikojen saatossa ja se ei ole enää vain tämmöinen palvelujen käytettävyyden tai asiakaskokemuksen kehittämistä, vaan siitä on tullut ihan sellainen strateginen ajattelutapa, jota sovelletaan yhä laajemmin erilaisiin tämmöisiin yhteiskunnallisiin ja liiketoiminnallisiin haasteisiin. Palvelumuotoilu siirtyy yhä enemmän strategiselle tasolle, eikä sitä enää käytetä pelkästään sellaisten yksittäisten palvelupisteiden parantamiseen. Palveluita ei nähdä enää irrallisina, vaan ne on osana laajempaa kokonaisuutta. Ja muotoilua käytetään päätöksenteon tämmöiseen kehittämiseen ja sitä kautta se lähtee linkittymään sitten sinne liiketoimintamalleihin ja niihin palvelulupauksiin. No millaisia seikkoja pitää mielessäsi ottaa huomioon, kun lähdetään ottamaan tämmöistä muotoilua käyttöön? Ihan aluksi meidän täytyy ymmärtää, että mistä se asiakas kokee saavansa arvoa. Ja nämä palvelut lähdetään suunnittelemaan sieltä asiakkaan kokemuksen pohjalta, ei yrityksen eikä organisaation sisäistä lähtökohdista. Eli tässä se asiakaskeskeisyys on kaiken lähtökohta. Keskiössä on ne asiakkaan tarpeet, odotukset ja käyttäytyminen. Ja tietenkin nyt sitten lähdetään hyödyntämään monipuolisesti niin erilaista tietoa siitä asiakkaasta. Kerätään palautetta, kerätään sitä dataa monella eri tavalla. Ja sitten lähdetään sitä vasta analysoimaan ja kehittämään.
Ja nyt kun me ollaan saatu se asiakastieto, niin me lähdetään sitä sitten hyödyntämään. Ja tässä meitä sitten auttavat erilaiset palvelumuotoilun työkalut. Ne auttavat meitä sitten lisäämään sitä asiakasymmärrystä. Ja tämän jälkeen sitten, kun se tieto, siellä se perustuu siihen dataan, niin meille syntyy aidosti toimivia, arvokkaita ja vaikuttavia palvelukokemuksia. Eli jos nyt ymmärsin oikein, niin tulee etukäteen hankkia tämmöistä tietoa asiakkaan tarpeista, koska yrityksellä tulee jo alkuvaiheessa olla syvällinen käsitys ja ymmärrys tästä asiakkaasta. Onko näin? Palvelumuotoilussa se ymmärrys tarkoittaa syvällistä käsitystä asiakkaan tarpeista, toiveista ja ongelmista. Ja se on kaiken se perusta, jonka avulla sitten voidaan lähteä kehittämään näitä palveluita asiakaslähtöisesti. Ja tämmöinen ymmärrys voidaan saavuttaa oikeastaan vain, että me otetaan mukaan se asiakas tähän muotoiluun. Ja silloin heidän se oma näkökulma tulee huomioiduksi. Pidetään tällaista avointa keskustelua ja kehitystyötä, jota tehdään yhdessä. Keskustellen myönteisessä hengessä. Ja sitten tietenkin ne työkalut, joista jo mainitsin aikaisemmin, niin me voidaan käyttää tällaisia mindmappeja, käsitekarttoja, jonka avulla voidaan hahmottaa kokonaisuuksia ja niiden vaikutuksia ja tehdä myöskin ihan prototyyppien testausta ja saada sitä kautta palautetta. Eli tehdään käytännön kokeiluja ja sitten se asiakaspalaute auttaa meitä ymmärtämään, että toimiiko se palvelu ja miten se toimii ja tarvitseeko sitä millä lailla parantaa. Eli ymmärrys siinä palvelumuotoilussa ei ole pelkästään vaan se tieto siitä asiakkaasta, vaan se on semmoista syvällistä oivaltamista siitä, että miten palvelu palvelee heitä parhaalla mahdollisella tavalla. Tämä ei taida olla mikään kovin nopea prosessi. Palvelumuotoilu ei tapahdu todellakaan yhdessä yössä, vaan etenee semmoisena vaiheittaisena ja ensin keskitytään yksittäisiin projekteihin ja tämmöisiin pieniin parannuksiin ja sitten se voi lähteä siellä organisaatiossa niin kehittymään ja ihan tulla semmoiseksi niin kuin juurtuneeksi toimintatavaksi. Tämmöinen yksi esimerkki oikein tällaista pitkäjänteistä kehitystyöstä niin on tuo entinen osuuspankin johtaja Reijo Karhinen, joka kertoo, että heidän organisaatiollaan kesti kaiken kaikkiaan 10 vuotta saavuttaa tämmöinen vähän niin kuin korkein taso tässä palvelumuotoilun saralla. Kehitysvauhti vaihtelee totta kai organisaation rakenteen mukaisesti, että jos on hyvinkin tämmöinen hierarkinen yritysorganisaatio, niin totta kai silloin se on hitaampaa, mutta taas pienet ja ketterät yritykset voivat edetä nopeammin. Kerropa vielä, että mitä tämä kaikki tarkoittaa käytännössä? Ihan käytännön kannalta, kun katsotaan tätä, niin ensinnäkin palvelumuotoilua katsotaan asiakkaan silmin ja etsitään sellaisia heikkoja kohtia, joita voidaan parantaa siinä meidän yritystoiminnassa. Ja käytännössä se tarkoittaa esimerkiksi sellaista, että etsitään ja tunnistetaan niitä kehitettäviä heikkoja kohtia, missä asiakas on vaikka turhautunut, mikä kohta palvelussa on vaikka hidas tai epäselvä. Ja sitten lähdetään etsimään niitä ratkaisuja. Kokeillaan uusia tapoja, jotka tekee esimerkiksi sitä palvelusta nyt sitten sujuvamman ja miellyttävämmän. Testataan ja parannellaan. Kerätään asiakkaalta palautetta ja lähdetään hiomaan sitten sen perusteella sitä palvelua. Eli tavoitteena on tehdä palvelusta paljon helpompi, parempi, nopeampi, miellyttävämpi sille asiakkaalle. Ja tätä kautta tietenkin se johtaa myös parempaan liiketoimintaan. No kuinka suuri merkitys asiakkaalla on tämän yrityksen menestyksen määrittelyssä ja strategian suunnittelussa? Koska asiakashan tässä näyttää olevan keskiössä. Kyllä, näin on. Asiakas on keskiössä. Asiakas on se, joka määrittelee yrityksen menestymisen ja toimiva yritysstrategia lähtee nimenomaan asiakkaasta ja hänen tarpeestaan. Ja meidän täytyy myös ymmärtää, että mistä se asiakas on valmis maksamaan. Tämmöinen aidosti asiakaslähtöinen liiketoiminnan rakentaminen, niin siihen tarvitaan yritykseltä aito tahto ymmärtää asiakasta ja hänen tarpeitaan. Ja yrityksen tulisi myös sisäistää tietysti nämä tarpeet ensiksi ja vasta sen jälkeen lähteä määrittelemään niitä omia toimintatapoja ja prosesseita. Että tämä asiakaskokemus
tulee kaiken kaikkiaan integroida sinne liiketoimintaan sisään. No onko asiakaskokemuksella yhteyttä taloudelliseen menestykseen? Tyytyväisellä asiakkaalla on vaikutusta tietenkin yrityksen kannattavuuteen, sillä tyytyväisten asiakkaiden poistuma on pieni. Ei sellainen asiakas ole heti sitä yritystä vaihtamassa toiseen. Ja sitten myöskin niin tyytyväiset asiakkaat, niin ei he ole myöskään hintaherkkiä. Kun se yrityksen yhteistyö niin sujuu hyvin, toimitukset tulee ajallaan ja toimitukset on tehty oikein, niin silloin se asiakaskaan niin ei sillä ole mitään syytä epäillä sen yrityksen toimituskykyä ja asiakas ei lähde reklamoimaan ja nyt kun ei tapahtu sitä reklamointia, niin ei mene myöskään aikaa kaikkeen siihen selvitystyöhön ja niihin tuotepalautuksiin. Ja tämmöinen asiakas ei ole myöskään heti pyytämässä alennusta, kun kaikki on mennyt hyvin. Eli tyytyväinen asiakas on kaiken kaikkiaan ihan paras asiakas ja se myös suosittelee yritystä muille. Jokaisella yrityksellä tulisi olla tämmöinen asiakaskokemuksen kehitysohjelma ja lähteä tekemään ihan sellaista systemaattista kehitystyötä sen eteen, koska siitä syntyy sitten pikkuhiljaa ihan aitoa kilpailuetua yritykselle. Eli tällä asiakaskokemuksella on yrityksen kilpailukyvyn ja strategian kannalta tärkeä rooli. Miten tällainen hyvä asiakaskokemus muodostuu? Nyt palataan sitten jälleen niihin tunteisiin. Se asiakaskokemushan muodostuu kaikista niistä tunteista, mielikuvista ja kokemuksista, joita se asiakas saa vuorovaikutuksessa yrityksen kanssa. Ja tämmöinen hyvä palvelutilanne, niin ei se ole pelkästään vaan semmoinen sujuva ja tehokas, vaan se on myös ihan lämmin, huomioiva ja asiakkaan tarpeet ymmärtävä. Voiko siis palvelumuotoilulla aidosti vaikuttaa siihen, että asiakkaista tulee yrityksen suosittelijoita? Ja jos voi, niin miten? Kun asiakas on saanut poikkeuksellisen hyvää palvelua, niin hänhän palaa uudelleen. Hän myös suosittelee sitä yritystä muille ja on todennäköisesti valmis maksamaan sitä palvelusta enemmänkin. Suosittelu on myös erittäin tärkeä, koska sen avulla yrityksen on mahdollista saada täysin ilmaiseksi tietoa, kuinka asiakas on kokenut heidän tämän tuotteen ja palvelun. Esimerkiksi ravintoloiden kohdalla tiedetään, että muiden asiakkaiden suosittelu ja sosiaalisten median keskustelut niin on ihan tämmöinen keskeinen päätöksentekoon vaikuttava tekijä. Kuluttaja on käynyt siellä ravintolan sivuilla lukemassa tai sosiaalisessa mediassa näistä palautteista ja tekee päätöksensä sen mukaisesti. Eli yrityksen näkökulmasta katsottuna niin heidän kannattaa olla erityisen kiinnostunut kaikesta heidän tietoonsa tulleesta asiakaskokemuksesta. Nykyisin sosiaalisen median tykkäykset ja arviot ovat entistä tärkeämpi osa sitä yrityksen mittaristoa. Puhut eri mittareista, joilla asiakastyytyväisyyttä mitataan. Mitä konkreettisia mittareita asiakaskokemuksen mittaamiseen tällä hetkellä yleisemmin käytetään? Erilaiset suositteluun perustuvat mittarit ovat yleistyneet ja ne mittaavat ainoastaan sitä asiakkaan suositteluhalukkuutta. Ja niin kuin tiedetään, niin ihmiset on aika laiskoja vastaamaan kyselyihin ja tämän vuoksi olisi hyvä saada sitä reaaliaikaista asiakaskokemusta, kerätä sitä tietoa. No miten tätä tietoa saa asiakkailta, jotka eivät ole kovin innokkaita vastailemaan mihinkään kyselyihin? Olet varmaan huomannut, että useimmissa paikoissa käytetään tällaista hymynamalaitetta. Se on yksi hyvä tapa saada nopeaa ja tällaista reaaliaikaista tietoa siitä asiakaskokemuksesta. Koska nyt tiedetään, että monelta se palaute on tullut, se kellonaika, ja voidaan sitä kautta tehdä päätelmiä, että minkälaisia ostoksia asiakas on tehnyt. Me nähdään myös, että milloin asiakkaat on tyytyväisimpiä tai tyytymättömämpiä. Ja me nähdään päivän ja viikon vaihteluita. Jos myymälä on muuttanut jotakin, palvelu tai vaikka layoutti, niin voidaan nähdä, että miten se on vaikuttanut tähän tyytyväisyyteen. Tätä tyytyväisyyttähän mitataan tietysti aina jälkikäteen. No sitten kun tätä asiakastyytyväisyyttä mitataan säännöllisesti, niin myöskin henkilöstö alkaa kiinnittää enemmän huomiota siihen omaan toimintaansa. Se mittaaminen on semmoinen hyvin tämmöinen hyvä palaute, joka voi lähteä sitten myöskin ohjaamaan työntekijöitä. Se parantaa ehkä asiakaspalvelutapaa, ollaan ystävällisempiä, ollaan tehokkaampia ja ratkaisukeskeisempiä. Mittareiden tulee tietenkin motivoida niitä työntekijöitä ja mittarit
sidotaankin usein tällaisiin kannustin- ja palkitsemisjärjestelmiin mukaan. Ja tässä tulisi huomioida, että mittarit on hyvinkin ymmärrettäviä ja ne aidosti kannustavat siihen tavoiteltavaan asiakaskokemukseen ja työntekijöillä olisi myös aidosti mahdollisuus vaikuttaa niihin. Me olemme nyt puhuneet palvelumuotoilusta ja sitten asiakaskokemuksesta. Kuinka nämä liittyvät sitten toisiinsa? Palvelumuotoilussa kysytään, että mitä ongelmaa ratkaisemme ja miltä palvelu tuntuu käyttäjälle. Se asiakaskokemus muodostuu niistä useista eri asiakaspoluista ja jokainen kohtaaminen siellä polulla on osa sitä asiakaskokemusta ja sitä kautta myös osa yrityksen strategiaa. Ja tämän vuoksi tässä puhun niin paljon asiakaskokemuksesta, koska sitä tässä pyritään juuri parantamaan. On ymmärrettävä, että mistä se asiakaskokemus syntyy, että voidaan yleensä lähteä kehittämään palvelua ja sitä asiakaskokemusta palvelumuotoilun keinoin. Niin, asiakaskokemus on ilmeisen haastava asia, koska sehän ei ole aina suoraa palautetta. Asiakaskokemus ei synny pelkästään siitä suorasta vuorovaikutuksesta yrityksen kanssa. Että se rakentuu tämmöistä mielikuvitusta ja niitä taas muovaavat kaikenlaiset kuulopuheet, sosiaalinen media ja kaikki tällaiset välilliset vaikutteet. Ja jokainen kohtaaminen on aina osa sitä asiakaskokemusta. Asiakashan odottaa saavansa oikein hyvää palvelua, mutta sitten se pettymys voi olla erityisen syvä, jopa tämmöinen identiteettiä horjuttava kokemus. Jos se palvelu pettää, niin asiakas ei ainoastaan tunne pettymystä, vaan kokee tulleensa loukatuksi. Ja tällainen negatiivinen palaute tietenkin leviää helposti. Kun tyytyväinen asiakas kertoo kokemuksestaan 3, niin tyytymätön jopa 11. Että tämä vähän jo kertoo siitä kohtaamisen merkityksestä. Jokainen vuorovaikutus on hetki, jolloin se yritys voi lähteä vahvistamaan tai heikentämään asiakassuhdetta. Näitä palvelutilanteita on harjoiteltava ja kehityttävä jatkuvasti. Otetaan nyt tämä ravintola-esimerkki vielä, niin esimerkiksi huonon ruoan saaminen, niin se ei ole pelkästään ainoa ongelma, että siinä niin kuin ratkaisee se kokonaisuus, että miten se tilanne on hoidettu kaikkinensa. Eli pidetään ainakin huoli siitä, että asiakas kokee tullansa kuulluksi ja että hänen tarpeensa on ensisijaiset. Ensikohtaamisella on myös aika tärkeä merkitys. Ensivaikutelma syntyy sekunneissa. Se ensimmäinen kohtaaminen, niin oli se sitten verkkosivuilla tai asiakaspalveluissa, se kyllä määrittää paljon. Ja sitten tällainen oman esimerkin näyttäminen. Asiakashan mittaa yrityksen arvoa teoissa, ei vaan niissä puheissa. Ja jos yritys lähtee korostamaan kovastikin, että he on asiakaslähtöisiä, mutta ihan vaikka siellä pihalla, niin johtajien autot täyttää siellä parhaat pysäköintipaikat, eivätkä sitten asiakkaat pääse niihin, niin kyllähän se viesti siitä asiakaslähtöisyydestä on aika ristiriitainen. No näin on varmasti. Sitten on tällainen käsite kuin tuotteistaminen. Niin miten palvelumuotoilu ja tuotteistaminen eroavat toisistaan? Palvelumuotoilu ja tuotteistaminen ovat molemmat tärkeitä tällaisen palvelun kehittämisen työkaluja, mutta sitten niiden näkökulmat ja painotukset eroavat toisistaan. Palvelumuotoiluhan lähtee nyt liikkeelle sieltä asiakkaasta ja sen tavoitteena on tietysti ymmärtää syvällisesti niitä asiakkaiden tarpeita, odotuksia, tunteita ja käyttäytymistä. Ja tässä suunnitellaan se koko asiakaskokemus tässä palvelumuotoilussa. Miten palvelu koetaan, millainen vuorovaikutus siihen liittyy ja miten se toimii näissä erilaisissa kohtaamispisteissä. Ja nämä palvelumuotoilu ja tuotteistaminen liittyy sillä tavalla läheisesti toisiinsa, mutta niiden ne lähtökohdat ja tavoitteet ja myöskin menetelmät, niin ne eroaa selvästi. Kun palvelumuotoilussa kysyttiin, että mitä ongelmaa ratkaisemme ja miltä palvelu tuntuu käyttäjälle, niin tuotteistamissa sitten kysytään, että miten palvelu paketoidaan, hinnoitellaan ja toistetaan tehokkaasti. Tuotteistaminen keskittyy siihen, että miten se palvelu saadaan mahdollisimman selkeäksi ja toistettavaksi ja helpoksi myytäväksi kokonaisuudeksi. Ja siinä määritellään se sisältö, rakenne ja hinta ja toimitustapa muun muassa. Ja sen tavoitteena on, että sitä voitaisiin tarjota aina samalla tavalla uudelleen.
Ja palvelusta tai tuotteesta tehdään semmoinen toistettavissa oleva vakioitu kokonaisuus. Ja tällä tavalla päästään myös siihen kustannustehokkuuteen. Tuo tuotteistaminen tapahtuu usein sen kehitystyön loppupuolella, silloin kun se palvelu halutaan sitten paketoida markkinointia tai myyntiä varten. No missä kaikkialla tätä palvelumuotoilua voidaan sitten käyttää? Voiko sitä käyttää esimerkiksi koulutuksessa? No kyllä, palvelumuotoilu tarjoaa se aivan valtavasti mahdollisuuksia kaikkeen koulutuksen kehittämiseen, ihan opetuksen ja kaiken tämmöisen oppimiskokemuksen ja kaikkien koulutuspalveluiden suunnittelussa. Ja myöskin niin kuin ihan tämmöisen opetuksen ja oppimiskokemuksen kehittämisessä. Sitä voitaisiin esimerkiksi käyttää niin, että selvitetään niiden opiskelijoiden tarpeita, haasteita ja kaikkia motivaatiotekijöitä. Ja sitten lähdettäisiin myöskin kuvaamaan opiskelijan tämmöistä oppimispolkua aina sieltä alkuinfosta sinne arviointiin. Tunnistettaisiin sieltä kaikki ne sellaiset hankalat vaiheet ja epäselvät ohjeet. Ja sitten lähdettäisiin kehittämään ratkaisuja, jotka tekee sitä oppimista sujuvampaa ja motivoivampaa ja saavutettavampaa. Palataan hetkeksi konkreettisempaan tilanteeseen, vaikka siihen meidän lounasravintolaan. Palvelumuotoilulla voidaan lähteä tarkastelemaan tämän lounasravintolan tilojen toimivuutta. Tuleeko jossain kohtaa jonoja? Miltä ravintola näyttää, kun tullaan sisään? Miten palvelu sujuu, tilaaminen, maksaminen? Löytääkö asiakas helposti pöytiin? Entä minkälainen tunnelma ja tunne lounasravintolassa on? Kokeeko asiakas, että hänelle ollaan ystävällisiä ja viihtyykö hän siellä? Tämän palvelumuotoilun avulla voidaan nähdä sitä ravintolasta se kokonaisuus ja yksityiskohdat asiakkaan silmin. Palvelumuotoilun avulla voidaan pohtia palaavien asiakkaiden palvelupolkua. Miten tehdä kokemuksesta niin hyvä, että se asiakas tulisi uudelleen. Voidaan pohtia, että tarjottaisiinko kanta-asiakasetuja tai pitäisikö viestiä selkeämmin päivän ruuista eri kanavissa. Voidaanko lähteä testaamaan ja kokeilemaan uusia ruokia tai muotoilla ruokalistaa visuaalisemmaksi. No mihin palvelumuotoilua voi hyödyntää? Eli palvelumuotoilun avulla voidaan tunnistaa asiakkaan niin sanotut kipupisteet ja sitä kautta voidaan kehittää erilaisia ratkaisuja, jotka parantavat tämmöistä asiakastyytyväisyyttä ja uskollisuutta. Ja sitten kun kehitetään niitä uusia palveluita, niin palvelumuotoilu auttaa sitten varmistamaan, että ne ovat tarpeellisia, käytettäviä ja houkuttelevia niin sille asiakkaalle kuin palveluntarjoajalle. Ja palvelumuotoilu auttaa hahmottamaan, että miten eri palveluntarjoajat, järjestelmät ja käyttäjät liittyvät toisiinsa ja miten yhteistyötä voisi kehittää. Vihjasit tuossa jo useampaan otteeseen työkaluista, niin mitä erilaisia työkaluja tähän liittyy? Kerron tämän ammattitermein, eli puhutaan tuplatimantista. Tuplatimantti ei ole työkalu, se on kehikko, joka ohjaa työkalujen käyttöä oikeaan aikaan. Ja se kertoo, miten nämä työkalut sijoittuvat prosessin eri vaiheisiin. Näitä prosessien vaiheita on kartoita, määritä, ideoi ja testaa. Riippuen laskutavasta palvelumuotoilussa on noin 20-25 erillistä työkalua ja nämä kattavat nämä palvelumuotoilun eri vaiheet kokonaisuudessaan. Muutamia tällaisia työkaluja mainitakseni, niin niitä on varjostus, kyselyt, haastattelut, luotaimet, havainnointi ja vertailu. Onko tästä syntynyt jotain uusia trendejä? No uusia trendejä löytyy esimerkiksi oikeusmuotoilu ja tunnelmamuotoilu. Nämä molemmat ovat hyviä esimerkkejä siitä, miten tämä muotoiluajattelu ja palvelumuotoilun periaatteet lähtevät leviämään tämmöisille ihan uudenlaisille toiminta-alueille. Tuo oikeusmuotoilu tarkoittaa oikeudellisten sisältöjen ja prosessien suunnitteluja käyttäjälähtöisesti ja selkeästi. Siinä yhdistyy tämmöisen juridiikan, muotoiluajattelun ja palvelumuotoilun keinot. Siinä esimerkiksi voidaan tehdä juridista asiakirjoista ja prosesseista ymmärrettävämpiä ja myöskin kehittää niitä oikeuspalveluja, jotka ovat semmoisia asiakaslähtöisempiä ja saavutettavampia. Mainitsit äsken tuossa sanan tunnelmamuotoilu, niin mitä tämä
tällainen tunnelmamuotoilu oikein tarkoittaa? Tunnelman muotoilulla tarkoitetaan niiden asiakaskokemusten tunneilmaston tietoista rakentamista ja kehittämistä. Ja siinä yhdistyy palvelumuotoilu, tunnejohtaminen ja työyhteisöpsykologia. Ja tavoitteena olisi vaikuttaa siihen, että miltä se palvelu tai kohtaaminen sitten tuntuu. Ja työyhteisöissä sillä voidaan rakentaa positiivista energiaa ja psykologista turvallisuutta. Ja kaiken kaikkiaan tehdä siitä tunnelmasta semmoinen tietoinen osa asiakaskokemusta ja brändiä. Jos lähdetään pilkkomaan tätä vähän tarkemmin, niin se tunnelma, niin se on ikään kuin kolmas ulottuvuus kaikissa meidän kokemuksissa. Ja ihmisten välillähän aina sitä vuorovaikutusta. Ja siellä se tunnelma on läsnä ja myöskin se on läsnä, kun olemme vaikka merenrannalla tai kävelemme metsässä. Ja tunnelma syntyy kaikista aistikokemuksista, ajatuksista ja tunteista. Niin ihmisten välistä vuorovaikutuksesta kuin vaikka siitä olemassa olevasta ympäristöstä. Ja ensiksi tulee ymmärtää, että mistä nämä kokemukset ja tunnelmat syntyvät. Ja sitten toisessa vaiheessa lähdetään hyödyntämään näitä työkaluja suunnittelun ja kommunikoinnin avuksi. Kolmannessa vaiheessa sitten aloitetaan työstää haluttuja kokemuksia näiden työkalujen avulla. Ja viimeisenä vaiheena tuotetaan kokemuksia ja haluttua tunnelmaa. Ja tunnelmaa voidaan muotoilla ihan kaikille aisteille. Ja suunnittelussa huomioidaan silloin ihan nämä näkö, kuulo, tunto, haju ja makuaisti. Se tunnelma ei ole vain semmoinen yksilöllinen kokemus, vaan myöskin sosiaalinen ilmiö. Ihan jo tämmöinen esimerkki tämmöistä vähän negatiivisemmasta, niin jos joku asiakkaista tai työntekijöistä on ärtynyt, stressaantunut tai sitten vaikka iloinen, niin sehän heijastuu koko tilaan. Eli yksi tunne voi käynnistää sellaisen ketjureaktion niin hyvässä kuin pahassa. Eli hyvällä ja positiivisella mielellä on lähdettävä liikenteeseen niin asiakkaana kuin asiakaspalvelijana. Tämä tunnelmahan sitten muodostuu todellakin erilaisista asioista. Tätäkö se on sitten se tunnelmamuotoilu? Ei se ainakaan suuria taloudellisia panostuksia vaadi. Tunnelmamuotoilun avulla vaikka tämä pieni lounasravintola voi erottua edukseen ilman suurta budjettia luomalla sen asiakkaalle sellaisen hyvän tunnelman, joka ei unohdu. Eli tämä tunnelmamuotoilu tekee palvelusta inhimillisen, muistettavan ja merkityksellisen, ja sen vuoksi asiakas haluaa myös palata takaisin. Asiakkaan kaikille näille aisteille voidaan tarjota erilaisia elämyksiä. Lämmin valaistus, harkitut värit, selkeä estetiikka, rauhallinen taustamusiikki, ystävällinen puhe. Kaikki sellainen rauhoittaa ja kutsuu viipymään. Hyvä ruoan tuoksu, hyvä esillepano, se jättää sellaisen hyvän muistijäljen asiakkaalle. Miellyttävät istuimet, puhtaat pinnat, kaikki se tukee sitä mukavuutta. Ja sitten tietenkin ne sosiaaliset tunteet, ystävälliset tervehdykset, reilu kohtaaminen, mahdollisuus valintoihin. Kaikki se rakentaa luottamusta ja sellaista yhteenkuuluvuutta. Asiakaspalvelijan rooli on tässä todella merkittävä. Tunnelma on oikeastaan niin kuin kaikki siinä asiakaspalvelun työssä. Se ei ole pelkkä fiilis, vaan kokemus, joka syntyy vuorovaikutuksesta, läsnäolosta ja pienistä eleistä. Asiakkaat eivät aina muista, että mitä he ostivat, mutta he muistavat, miltä heistä tuntui. Ja jos ajatellaan tunnelmamuotoilijan silmin sitä asiakaspalvelua, niin sillä tarkoitetaan sitä, että arvostetaan asiakasta. Katsotaan häntä silmiin, kuunnellaan aidosti, kysytään, miten voidaan auttaa. Ollaan reiluja, eli kohdellaan jokaista tasapuolisesti, vaikka tilanteet vaihtelisivat. Ja asiakaspalvelija on silloin valmis joustamaan asiakkaan parhaaksi. Se on myös sellaista varmuutta, että asiakas voi luottaa sinuun. Kun sinä vaikutat rauhalliselta ja tunnet tuotteesi ja palvelusi, niin silloin se varmuus siirtyy myös siihen asiakkaaseen. Se on vaikuttamista, eli kun annetaan asiakkaalle vaihtoehtoa, niin hänelle tulee tunne, että hänellä on valta päättää. Se on myös yhteenkuuluvuutta. Asiakaspalvelija voi luoda tunteen, että asiakas on tervetullut.
Hän muistaa asiakkaan nimen ehkä, hän hymyilee, tekee kohtaamista lämpimän ja inhimillisen. Hyvä ilmapiiri ja oma asenne heijastuu ja se positiivinen tunne tarttuu ihan samalla tavalla kuin negatiivinenkin. Tunnelmamuotoilu ei ole oikeastaan mitään ylimääräistä. Se on osa sitä asiakaskohtaamista. Se tekee palvelusta merkityksellistä ja ihmisestä muistettavan. Siksi jokaisella tämmöisellä asiakaspalvelijalla niin on aina mahdollisuus vaikuttaa. Ei vaan siihen, että mitä se asiakas saa, vaan siihen, että mitä hän tuntee. Eli tätä voidaan hyödyntää markkinoinnissa useilla erilaisilla keinoilla. Mainitsetko vielä muutamia näitä keinoja? Hyvä tunnelma voidaan kertoa asiakkaalle esimerkiksi videoilla tai kuvin. Tuodaan pieniä tunnelmallisia tilanteita ihan esille lyhyellä vaikka videopätkällä. Jos haluat markkinoida luontoelämyksiä, niin tuo kuvia rätisevästä tulesta tai siellä hetkestä kosken vierellä. Nosta niitä asioita esille, joista tiedät asiakkaiden saavan elämyksiä. Tämä oli podcast-sarjamme viimeinen jakso. Lämmin kiitos asiantuntija vieraallemme, hallintotieteiden maisteri ja yrittäjyyden lehtori Katriina Peuhkurille. Sarjan on mahdollistanut 2 Euroopan unionin osarahoittamaa hanketta. Ja minä, Heikki Uusikylä, kiitän myös teitä kuulijoita seurasta.